Onpas täällä hienoa olla. Tää on nyt sitten ensimmäinen kerta tän vuoden kesällä, kun ollaan Aarilla. Hakosta sieltä on toinen porukka linja-autolla tuli vihoita. Varmaan ihan pian tulee. Joo, linja-auto ääni kuuluu. Joo, kuuluu ääni. Juu, sieltä tulee. Jaha, sit se pakittaa tän. Henna! Sieltä on toinen linja-autollinen tulos! Huomataan juuri! Ei, mä ajattelin, jos Henna ei huomaa. Joo. Ei, kun se ei ollutkaan toi auto, mikä meillä oli laivalla, kun se oli samanlainen. Okay. Ja mä sain vettä niskaan. Mut sama se on, koska sama auto. Niin nyt! Nyt, mut tää ei ollut silloin laivareissuun. Sama auto, koska kävi molemmat sireenit täällä. Paavo, moi! Raija, moi! Jaha, säkin tulit. Ja jos mä olisin odottanut vähän aikaa, niin mä olisin päässyt sun kanssa samassa autollisessa, mutta hyvä näin. Millä sä tulit? No mä tulisin ensimmäisessä autollisessa. Ai, siellä tuli toinenkin? Niin, no, juu, mä tulisin, kun ensiksi tuli. Juu. Ajo ja seurakunnan tykö kautta. Kyllä. Ne menee ihan eri. Eikö se ihan, se kävi ensimmäisellä kertaa Halikos. Se oli siis se mun pitkä.